Poika astelee savuavan tuhkakasan luokse. Enkelpoika, pirun lapsi. Poikapolo taivaan rajan. Sydän sykki hornan verta, hurmehetta helvettien. Sitä kätehen komensi. Pani pahan palvelemaan, työnsi käden tulen syliin. Hornan väen, lihan tuhkaan. Tuli tunsi pojan pivon, hornan suvun Vesan veren. Pojassa virtaa demonin veri. Mutta hän ei selkeästi hallitsi kaosmagiaa. Onpa miekka miestä myöten. Kalpa kantajan mukaan. Sillä monet kauhut kaadat. Vainolaiset viereltäsi. Demoneille on luvassa 100 hautaa. Hornan taistelu.